Oikein hyvää torstai-iltaa ja tervetuloa suoraan lähetykseen Hyppönen Embuske Experienceen. Ja vilkaistaan viikon tärkeimpiä uutisia. Tuoreiden tilastojen mukaan nuuskan käyttö kasvaa. Siitä huolimatta, että myynti on kielletty Suomessa. Ja mikä nottei, kukapa ei halus näyttää tältä? Tyylikkään näköinen kaveri. Ja. Tai esimerkiksi tältä. Kuuluisa nuuskahymy. Tai sitten kaverilta, joka aikoinaan Kouvolassa ymmärsi nuuskan sijoituspaikan väärin. Tosi tarina. Onko oikeesti tarina? On. Eli ei muuta kuin paskahuuleja menoksi. Myös suomalaisen alkoholin kulutus on kasvanut voimakkaasti. Tai suomalaisten alkoholin kulutus, jos nyt ihan oikein sanotaan. Ja mikä ettei, jos haluaa, että vaimo näyttää tältä. Oo, mä oon samaa mieltä. Buu. Eli ei muuta kuin nakit silmille ja perhe pihalla. Mut mennään viikon seuraavaan uutisaiheeseen, nimittäin liikenne- ja viestintäministeri Kimmo Sasi yllätti kaikki tällä viikolla vaatimalla Saksan UMTS-lisensseistä maksettuja rahoja takaisin Soneralle. Kimmo Sasi perustelee vaatimustaan seuraavilla argumenteilla. A. Ihan epistä. B. Ei vaineskaan. C. Sormet oli ristissä selän takana ja kaksi lukkoa päällä, avain sulatettu ja heitetty kaivoon. Eikä Sasi tyydy ainoastaan tähän, vaan esittää myös ultimaatumin, jonka mukaan jos rahoja ei palauteta, Kimmo Sasi tiputtautuu lattialle, takomaan maata ja B. pidättää hengitystä. Saksalaiset ovat muuten tyrmänneet Kimmo Sasin ehdotuksen täysin ja pitäneet sitä käsittämättömänä, mutta Kimmo Sasi on jo ehtinyt vastata arvosteluun. Sasin viesti saksalaisille on, äitis oli kun sua teki. Saksan UMTS-kauppa-asia ratkettua Kimmo Sasi on luvannut ottaa salkkunsa ja matkustaa Moskovaan neuvottelemaan sotakorvausten palauttamisesta. Asia selvä. Ja jääkiekon SM-liiga käynnistyi tiistaina. Tutuissa merkeissä taas ottelurangaistuksia jaettiin ja kaikenlaista muutakin perinteistä ja jo ensimmäisessä ottelussa tiistaina ja tänään. Ja ottaen huomioon kauden aloituksen, niin vähän alkaa tuntua siltä, että mainokset ei oikein anna tyydyttävää tai oikeaa kuvaa liigakiekkoilusta. Esimerkiksi tässä on TV-mainos, joka ihan oikeasti pyörii telkkarista, on Jokereiden mainos. Jokerit. Ollaan muuten iskussa, kun kausi alkaa. Jokerit. Pitää muuten pojan posilla. Jokerit. Myy muuten kausikorttia, vai mitä lehtiä? Jokereiden kausikortit myynnissä nyt. Osta omas. Jokeripaneja paikalla. Okei, mutta siis tää ei ollut vielä se vitsi, vaan tää oli se oikea mainos. Nimittäin jääkiekon SM-liiga on niin paljon enemmän kuin pelkästään kova kunto ja kausikortit. Katsotaan seuraavassa. SM-liiga. Taas takataan selkään ja lyödään kaverilta polvitaipeet sairaalakuntaan. SM-liiga. Samat vastaukset urheilutoimittajien kysymyksiin kuin viime vuonnakin. SM-liiga. Kuunnellaan taas eppuja ja sulotaan villapaidat parkkeen sisään. Vai mitä Hyppönen? SM-liiga. Kyllä. Eikä täällä paljon kirjoja lueta. Tule katsomaan. SM-liiga on selkeästi enemmän. Hei, puhutaan vähän tämän illan showsta. Tänään meillä on populaarikulttuurispesiaali ja vieraana on muun muassa Bad Luck Love ja Rölli ja Metsänhenki-leffoista tunnetuksi tullut näyttelijä Maria Järvenhelmi. Sitten meillä on täällä sanoittajalegenda Veksi Salmi ja Tampere-räpin kantahenkilö Seremoniamestari. Nämä kaikki vieraat on tulossa. Sitä ennen on kuitenkin käsiteltävä yksi asia, nimittäin ne, jotka on meidän lähetyksiä seurannut, niin tietää, että me nyt ollaan muutamassa ensimmäisessä lähetyksessä yhtä lehtitaloa. Ehkä vähän sorsit tuossa, kun noita juttuja ollaan kerrottu. Viime viikon ohjelmassa me vähän kritisoitiin Helsingin Sanomien kansikuvaa
syyskuun 11. päivältä. Ja yllättävää, että heti tällä viikolla tuli kosto. Ja se osui meikäläiseen. Tässä on tällainen lista, jota Helsingin Sanomat julkaisee katsotuimmista ohjelmista. Ja ohjelman nimi on muuttunut muotoon Embuske Experience. Tän Hesarin kosto tuli välittömästi. No, ne sit kosti sulle, mutta muista näyttää aika hyvältä toi. Kyllä, mutta hei. Ulkomaalaisperäisiä tommosia sanoja, paljon hienomman kuulemma. Joo, mutta siis meidän ensimmäisessä lähetyksessä satiirin kärki osui Ilta-Sanomiin. Ja Tuomas, ei tääkään sua paljon naurata, nimittäin tämän päivän lehdessä lukee, että vuoden koomikkotulokas Krisse Salminen Experience 4:00 kello 21. No, ja nämä on oikeita juttuja, että meidät on heivattu molemmat pois tästä ohjelmasta. Ei me pahaa tarkoita. Ei mitään pahaa sinne niin kuin sanoman suuntaan, että voitte jatkossa laittaa koko ohjelman nimi niin kuin se on tuossa tunnarissa. Okei, nyt otetaan sisään meidän ensimmäinen vieras, joka on Maria Järvenhelmi. Tervetuloa ja tervetuloa myös takaisin Helsinkiin. Sähän olit just Lapissa kuvaamassa uutta leffaa. Joo, itse asiassa varmaan eilen vielä tähän aikaan. Siellä oltiin Lapikkaat jalassa. Ja se on tarina jostain lappalaisesta heimopäälliköstä, joka on oikeasti elänyt aikoinaan. Joo, tai tämmöisestä porokeisari Aleksi Hihnavaarasta, eli Moskusta, joka oli hyvin kunnioitettu ja pelätty myöskin. No mitäs Lappi iski? Onhan se ihan mieletön. Se on niin eri maailma. Kyllä mä tykkäsin tosi paljon aina lähteä, vaikka tommonen keskimäärin 900 kilometriä per suunta työmatka tuntuu aika hurjalta, mutta kyllä se sitten kannatti. Mielettömät maisemat ja semmosia paikkoja, mihin ei varmaan muuten pääsisikään. Tuliko siellä mitään kokemuksia, että juotettiinko sulle jotain poronverta? Ja näinhän ne pakottaa aina, että niin järjestetään kuin festari, missä soitetaan bluesia ja sitten pakotetaan turistit juomaan poronverta ja sanotaan, että tämä on suomalaista kulttuuria. Ei, mutta mä pääsin lypsämään lehmää ja leipomaan rieskaa ja kaikkea tämmöistä muuta mukavaa, mitä ei täällä kaupungissa niin tule tehty aina. Mutta yksi syy, miksi sä oot täällä tänään kaikkien monien muiden syiden lisäksi, on se, että 11. päivä ensi kuuta tulee ensi iltaan Matti Iäksen uusi elokuva Haaveiden kehä, joka saa nyt kyllä ennakkoensi-illan rakkautta ja anarkiaa festareilla. Mutta sä et ole itsekään nähnyt vielä pätkiä tuosta elokuvasta. En ole siis nähnyt sekuntiakaan. Okei, no siinä tapauksessa tämä on mielenkiintoinen hetki, koska meillä on pätkä tuosta kyseisestä elokuvasta. Ja katsotaan se. Tässä seuraavassa pätkässä, siis Matti Iäksen leffassa Haaveiden kehä, Maria esittää Lisbeth-nimistä 24-vuotiaasta ruotsalaista tyttöä, joka tulee sotkemaan Suomeen kuvioita. Onko se paha juttu katsoa itseänsä tuolla niin ekaa kertaa sitä leffasta? No ekaa kertaa se on vähän omituista joo, mutta mun mielestä se liittyy ammattiin, että sitä on vaan pakko opetella katsoa itteensä, koska se on ainoa, miten voi kehittyä. No mutta nyt me zoomataan sun naamaan, kun samaan aikaan katsotaan tätä leffa-klippiä tuosta ruudulta. Inkemari oli Sprinkemari. Haukkuvat maailman mestaria, lahjattomat. No sen pää kesti. Kestät sinäkin. Kyllä meillä ruottia osataan täälläkin. Kun päästään kotiin, niin leivotaan 12 munan kakku. Jamppa on herkkä poika, äitinsä poika. Häitten jälkeen muutama viikko. Isyyslomaa, puntarii ja sitten täysrähinä heti kongista. Sen nimi on Comeback. Tämä on aina ollut sujuttu, tämä verbaliikka. Joo, kyllä, ehdottomasti, varsinkin ruotsiksi. Mutta vahvaa näyttelemistä tuossa kohtauksessa. Oliko se pahan tuntusta susta vai miltä se nyt vaikutti ensimmäisellä kerralla? Ei, Sulevihan oli ihan loistava. Joo. Tätä oli oikein kiva katsoa. Mutta tänne tunki meille tämän kohdan. Että me haluttiin pätkä susta, niin se laitettiin tuossa, missä olet edustavimmalle. Ehdottomasti. Joo, ei siis ihan varmaan just kertoo hyvin sen, mistä tässä elokuvassa on kysymys. Hei, mutta puhutaan myös siitä, että miten sä oot päätynyt näyttelijäksi. Mistä sulla kaikki lähti liikkeelle? Mä olin 9-vuotias ja siis se oli ihan vaan sellainen niin kuin todella kirkas ja selkeä hetki yhtenä iltana. Ja mä olin nähnyt itse asiassa salaa Clint Eastwood-elokuvan Pako Alcatrazista. Sit mä taisin, että mä haluun kans Ja sit mä menin ilmoittamaan mun isälle. Ja siis tietenkin mä jäin samalla kiinni siitä, että mä olin salaa kattonut sen elokuvan. Mutta
Ei tuntunut missään. Mä olin hirveän onnellinen. Mä muistin, että mä olin hirveän pitkään hirveän onnellinen. Sitten mä rupesin kyllä aika pian siis nuorena joskus yläasteella tekemään aika niin kuin silleen päämäärätietoisia suunnitelmia niin kuin tulevaisuuden suhteen, että mihin lukioon ja näin ja poispäin. No sanoitko sä muille ihmisille kuin isälle tässä matkan varrella, että musta tulee muuten näyttelijä? Siis mulla on semmoinen mielikuva, että mä oon kyllä aina niin kuin, kyllä toitottanut sitä. Ja kyllä mä oon saanut kannustusta siihen aina, että ei ole niinku ihan suoralta kädeltä teilattu. Totta kai vähän ollut semmoista naureskelemista, että niin, että niinhän ne kaikki 9-vuotiaana tietää, että mikä susta tulee, niinpä. No milloin se naureskelu loppui? Ehkä se semmoinen niinku ensimmäinen, niinku, että oikeasti oli se, että kun oli päässyt teatterikorkeakouluun, niin sitten niinku mä luulen, että suurin osa ihmisistä just, että tämä onkin tosissaan tämä tyttö. Että nyt se saa vielä koulutuksenkin siihen, että ehkä sit oikeasti voi tullakin sitten näyttelijä. No minkälaisia vastuksia sulla on ollut? Sähän kuitenkin aika nopeasti menit teatterikouluun sisään, että toisella yrittämällä pääsit jo. Toiset yrittää 3-4 kertaa, eikä no ei sittenkään vielä pääse, mutta että harvat sinne menee ensimmäisen kerralla. Mutta onko sulla ollut muita vastuksia tuossa matkalla? En mä ikinä ajatellut sillä, kun se on jotenkin ollut vaan semmoinen niin kuin itsestäänselviö, että muita mahdollisuuksia ei oo, tai että musta ei vaan oo muuhun. Niin jotenkin en mä niinku... Tai ehkä sitten, jos on ollut jotain vastuksia, niin kun, totta kai aina välillä tuommoinen kuin epäusko ja tuommoinen, sitten tulee heti semmoinen olo, että rupeaa vaan jotenkin silleen henkisesti itse uhoamaan lisää, että mähän näytän vielä, että varmasti, niin kun, että enemmän se sitten on ollut ehkä semmoista niin kun kannustavaa. Mutta sähän olet meidän tietojen mukaan myös äärimmäisen lahjakas laulaja. Kiitos. Mitkä ikinä ovatkaan tietolähteenä. Niin, mutta siis on tietysti kaverit, joita me käytetään pääasiassa meidän tietolähteenä ja 7 päivää lehti. Mut voiko tässä olla sellainen mahdollisuus myös, että sä oot niinku rajoittanut itseäsi jossain määrin? Että sulla olisi voinut olla niinku kirkas ura laulajana? Ei, siis se oli nimenomaan se homman nimi oli se, että mä joskus yläasteella, kun mä oikein puntaroin tätä, että lähdekö mä pyrkimään Sibelius-lukion ja akatemian vai teatterikoulu, niin mä tulin siihen tulokseen, että mä oon parempi laulamaan kuin näyttelemään, että mun pitää näyttelemisessä saada oppia. Ja mä ajattelin, että mä voin niinku aina laulaa, kun siltä tuntuu. Ja muutenkin mä oon niinku halunnut pitää, se on ollut enemmän, siis se on ollut aikaisemmin kuin tämä näyttelemisjuttu mun elämässä. Ja mä oon aina halunnut pitää sen laulamisen ja musiikin niinku tasan tarkkaan henkireikänä ja niinku harrastuksena ja fiilistelynä. Nyt sulla on duuneja aika reippaasti, erinäisissä elokuvissa näyttelet ja koko ajan tulee lisää. Bad Luck Love nähtiin just telkkarissa, keräs yli 500 000 katsojaa muistaakseni. Mutta kuinka suuressa kiitollisuuden velassa, tai sanotaan näin, että olisit sä tässä pisteessä, jos Olli Saarela ei olisi ottanut sua tällaiseksi luottonäyttelijäksi? Sä oot kuitenkin 3 sen leffassa ollut. Joo, kyllä varmaan se semmonen niinku... Siis totta kai siis se, että on ylipäänsä siis annettu mahdollisuus tehdä ja sitä kauttahan tätä työtä vaan voi oppia. Et se on ihan selvä juttu, että kyllä. Mutta kyllä mä uskon, että mä olisin niinku kuitenkin hakeutunut ja pyrkinyt tekemään sitten jotain toista kautta. Mutta totta kai suuri kiitos Ollille. Yhteistyö on ollut äärimmäisen hedelmällistä ja nautittavaa. Mun mielestä on hienoa katsoa, että joku ihminen niinku pystyy niinku valitsemaan tuolla, että siellä on niinku lahjakkuuksia. Joita, kun meillä on kuitenkin tämä, että on vähän pakko, että on niinku ainoa, mitä me osataan edes kohtalaisesti. Itse asiassa, jos ei oltaisi Suomen markkinoilla, meillä ei olisi edes tätä ohjelmaa. Onneksi ei olla Amerikassa. Onneksi ei olla Amerikassa. Jatketaan ihan hetken kuluttua. Maria jää tänne. Annetaan isot aplodit. Koska meillä on tällainen suuri populaarikulttuurispesiaali, kuten niin, tämä koko ohjelma. Käsittää koko niin kuin tämän populaarikulttuurin alan, niin siirrytään yhteen paikkaan, jossa tällä hetkellä on alkanut niin kuin tästä oikein kunnon niin kuin kulttuurifestari. Aivan. Eli Rakkautta ja anarkiafestarit on siis just alkaneet tuossa 9 aikoihin, ja siellä nähdään myös Marian tähdittämä leffa, kuten Henkka äsken kertoi. Avajaisbileet, avajaisleffa alkoi 9 Bioreksissä Helsingin Lasipalatsissa, ja totta kai me ollaan kulttuuri-iltana siellä, missä tapahtuu. Ja meidän tuore reporteri Krisse Salminen on paikalla Lasipalatsissa. Hyvää iltaa, Krisse. Iltaa. Mikä siellä on ollut kuumin puheenaihe Suomen kulttuurikerman keskuudessa tänä iltana? No tämä on aika jännä, siellä on niinku leffat puheenaiheena. Ja mä oon ollut ihan jutuissa mukana, että mä oon tosi paljon käynyt aina leffoissa. Että mä en tiedä, miksi mä katsoin näitä Rakkautta ja anarkia-leffoja, kun näissä ei ole vissiin mitään sellaista niinku romanttista, puhuttelevaa elokuvaa. Niin kuin mua aikoinaan puhutteli tosi paljon toi Cocktail. Leffa. Se oli jotenkin ihana, kun siinä oli Tom Cruise ja ne oli siellä beachillä ja niillä oli ihanaa. Mut mä kävin nyt katsoa sen Minority Report-leffan, missä on Tom Cruise. Niin mun mielestä se on ihan epäuskottava jotenkin, että ei voi olla hei vuonna 2053 niin Tom Cruise vielä niin hyvän näköinen. Mut hei, jos ette tiennyt, niin Intiassa tehdään ehkä maailman eniten niin kuin leffoja.
Ja mulla on tässä nyt Intian oma Spielberg. Hei Krista, anteeksi, kuuletko meitä Krista tällä hetkellä sinne esteettä? Jees. Nimittäin nyt meillä on jonkunnäköinen ongelma tämän meidän kuvayhteyden kanssa, että vaikka onkin kiva katsoa tällaista niin kuin stilli-postikorttikuvaa sieltä paikan päältä, missä sä oot ja kuunnella sun heleää ääntä, niin tehdään nyt joka tapauksessa niin, että me käydään tässä välissä pienellä katkolla ja sen jälkeen palataan Krisseen uudestaan. Ja meillä on tullut paljon muutakin. Veksi Salmi on vieraana meillä heti katkon jälkeen. Ja Reiska paljastaa todellisen syyn, minkä takia Kismo lähti bändistä. Kato, Tuomas meidän seurapiirireportterina käyttää Reiska-nimeä. Meille muille se on Raymond Ebanks. Reiska on hyvä frendi. Siis yhteen Tuomakselle vaan Reiska. Ja sitten Tampereen Rapin kantahenkilö, seremoniamestari on tulossa. Mutta tämä kaikki katkon jälkeen. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen. Tämä on siis Hyppönen Embuska Experience ja mennään takaisin Lasipalatsiin, jossa on siis 9 tänään alkanut ensimmäinen leffa Rakkautta ja anarkiaa -festareilla Biorexissä Helsingin keskustassa. Ja meidän Krisse Salminen on paikan päällä. Nyt myös kuvissa. Krisse, sä oot löytänyt sieltä jotain tähtiä. Joo, täällä on nimittäin Intian leffakuru Yash Johar. Welcome to the show. Your film Kapi Kushi Kapi Kam. Did I say it right? Yes. Yeah. That's playing here at the festival. How would you describe this film? Well, if I tell you the story, I don't think then you will like to see the film. So I'll tell you briefly. It's about a family, a father, mother, the two sons, and their would-be wives. And it's all about the conflict between a father who's with principle, he's very strict person, very aristocrat, who believes in customs and his culture and everything, wants his son to be married to only the girl of his choice, but he chooses a poor girl. So hence the conflict starts, and the story is a very melodramatic, and it is basically what we have advertised is the same. It's all about loving your parents, love between the children and their parents, which is in every possible family. Conflicts are there, but still people always love their parents. Okay, katsotaan siitä pätkä siitä leffasta. Meillä on sellainen. This one's for you, Raul. Thanks. And for you, my lovely. One, two, three, four. Hämmentävä pätkä. Oli ainakin tosi hyvä biisi. Saako antaa soundtrackia toivottavasti jostain. That looked really great. You know, I'm planning on traveling to India this December. So, do you think I could perform in some of your films, maybe? In my film, you want to work. But firstly, I'm starting the film in January, so you won't be able to work in December. But I can come on January as well. Okay, then January we have got a dance sequence. You can dance very well. Then you can give you a role in dancer. Okay, thank you. Mä osaan kyllä tanssia aika hyvin. Ja mun täytyy varmaan mennä johonkin Intian lyhyelle kurssille kyllä tonne työväenopistoon, kun mä en ole sitä vielä opiskellut. Thank you very much. Welcome. All the best to you. Thank you, same. See you in Bombay. See you there. Bye.
Kiitos, Krisse. Kiitoksia, Krisse. Ja Krisse seikkailee taas lisää viikon kuluttua. Meidän oma seurapiiritoimittaja. No hyvä. Loistavaa. Mut mennään seuraavan vieraaseen. Seuraava vieras on sanoittajalegenda. Ensi lauantaina 60 vuotta täyttävä Veksi Salmi. Tervetuloa. Mä en ois uskaltaakaan noin iso miestä halata, mut hyvä, että teit itse tänne. Joo, mähän on tämmönen hyvin hellävaraisin käsittelen noin pieniä poikia. Aivan. Sä oot kiertänyt maailmalle, että tiedät maailman tavat tota. Hellä, voi toi hyvä aloitus heti. Mä käsittelen hellävaraisesti pieniä poikia. Mut 60 vuotta tulee täyteen. Niin, ikävä kyllä. Sua ahdistaa. Ei, mitä se ahdistaa? Paremminkin, mitä mä sanoisin. Musta on tullut vaan ulospäin suuntautuvampi niin sanallisesti kuin kehollisestikin. Okay. Se vuosien vieriessä. Mut sä oot tehnyt vuosien aikana 4000 sanotusta. On varmaan vähän enemmänkin. Joo. Ja niistä 2000 suurin piirtein on levytetty. 2006-2007 tällä hetkellä. Sä tiedät tarkat luvut? No suunnilleen, me mennään laskemaan joka päivä, että ei mulla ole tämmöistä hermitä ollut, taas tuli. Huomaatko esimerkiksi pankkitilissä, että sinne taas tulee muutama tonni lisää? Joo, mutta että kun mä oon osannut myös kuluttaa rahani aika hyvin, että jostakin syystä se pankkitili ei paljon turpoa. Meitä suomalaisia on liian vähän. Okei. Okay. Mutta jos kuulet vaikka radiosta biisin, niin tunnistat sä, että on sun sanotus? No kyllä mä vähän kuunneltua, niin mä osaan yhtä tekstiä ulkoa, mutta että sitten jollakin tavalla oman tyylinsä ja vajavaisuutensa huomaa. Okei. Okay. Mutta sano nyt, jokaista kiinnostaa, että kuinka paljon niin kilahtaa kuukaudessa esimerkiksi? Onko se suurin osa sun tuloista? Siis tekijänoikeustuoton suurin osa. Niin. Joo. Mutta se on ihan normaali kuukausipalkan verran, mitä suomalaiset keskiverrasta. Se riippuu, mikä on normaali, mutta temme nyt Ollille pärjää. Okei. Okay. Se on jotain 2000 euroa ehkä vähän yli, eikö se ole? Niin, mä en tiedä. Niin. Vaikea sanoa. Rupee kirjoittamaan, niin tiedät. Mä yritän. Kuinka paljon on, nyt tässä on kuitenkin monta vuosikymmentä takana, niin kuinka paljon on nämä laulun tekometodit muuttunut tässä vuosien aikana? Eihän ne perusmetodit voi mihinkään muuttua, että nuotit on samanlaisia ollut jo siitä lähtien, kun ne opeteltiin kirjoittamaan ja merkitsemään noin ihmisten perusajatukset. Ihmiset rakastuu, eroaa, kaipaa johonkin, ei ne asiat ole minkään muuttunut. Ulkoiset olosuhteet muuttuu niin me elätään vähän erilaisessa maailmassa, mutta että samanlaiset hädät meillä on. Paskalle betardia mennä pari kertaa päivässä ja niin edelleen. Pari kertaa. Niin. Tosi biisin aiheena se nyt ei ole. Nyt kun Irvinkin on poistunut, niin joo. Hirveän hyvä. Joo. Eli et sä rupee laulaa. Niin, no joo. No, se olisi oikeastaan ainoa, mistä mä voisin laulaa uskottavasti. Ei tarvitse koota, että toi pärtä pois, viikse tulisi jo ja tumma tukka. Ja mitä sanoisin tommonen... Irvin luka. Pylkä silmäkulmassa. Mulla on joku Reeperbahn look tässä näin. En mä tiedä, onko toi Reeperbahn look. Mut eikö ne metodit kuitenkin ollut vähän kosteammat silloin niin kuin Irvinin aikoina? Ainakin näin puhutaan aika paikassa. Niin, varmaan puhutaan, mutta että... En mä ikinä kirjoittanut yhtään laulua kännissä. Etkö? Ei, kirjoittaa voi kännissä. Eikö? Ei. Laulaa voi ja puhua voi kännissä, mutta ei kirjoittaa. Tai jos se lukee seuraavana päivänä, niin se menee äkkiä roskakoriin. Työnteko todella sillä että sen itsekin hyväksyy, niin kuin se on mahdotonta kännissä. Kato, kun Tuomaksella on tällainen niin kuin järkyttävä fiksaatio, että se on viime päivinä selittänyt mulle, että alkoholia voi niin kuin käyttää tälleen luovasti hyväksi. Mutta tämä niin kuin tuhoaa täysin tämän sun väittämän. No, mä oon sitä mieltä, että niin kuin, se on tietysti surullista myöntää, mutta niin kuin esimerkiksi jos pitää kirjoittaa, ei tämmöisessä niin kuin TV-lähetyksessä tietenkään, niin kyllä siinä niin kuin pitää muutama lasi punkkua ehkä juoda, niin kyllä se luistaa paremmin. Juttu. Niin, tai se, että itsekritiikki putoaa, että voi kehtaa niin kirjoittaa. Niin, tämä on se oleellinen just. Nimenomaan, koska sehän on se suuri este, oma itsekritiikki. Mutta sun mielestä niin stimulanttien käyttö pilaa luomisvoimainen omassa tapauksessa? Ei, en mä usko, että kukaan on koskaan tehnyt sitä, kirjoittanut kännissä. Okay. Siis semmoista, joka on julkaistu ja ollut julkaisukelpoista, en mä usko. Niin, kirjoitellut on kyllä paljonkin. Joo, varmaan, joo. Okay. Julkaisuja vähän vähemmän. Että se humala voi ottaa ihan luovasti muuten ja olla siinä luovassa olotilassa, mutta ei silloin kannata töitä tehdä. Mutta sulla on kuitenkin, te olitte Irvinin kanssa kavereita ja Saksassa töissä. Irvinistä tietysti puhutaan aina sun yhteydessä, mutta sulla on käynyt paljon paremmin kuin Irvinille. Siis... Miten niin, kun mä tänne joutunut jäämään tänne seuraavaksi? Se on täällä räpättää vielä 60-vuotiaana kaikkea. Kakaroinen kanssa puhuu paskaa. Nimenomaan. Huo,
Huomasit sä missään vaiheessa, että Evelinillä menee vähän heikommin? Että... No kyllä, se näkyy. Jokainen, joka hänen kanssaan oli tekemissä, niin tiesi viimeiset 10 vuotta. Että... Yritit sä puuttua siihen? Sen verran, kun sivullinen pystyy toisen asioihin puuttua. Kyllä hän oli pari kertaa pitemmässäkin hoidossa, mutta että siinä sitten kävi niin kuin kävi. Että, periaatteessa Irvin hän ei kuollut alkoholiin, vaan alkoholin aiheuttamiin vaurioihin, eli sydän ei kestänyt. Sydänlihas oli veltostunut liiasta läträämisestä. Mutta mun mielestä, mikä on mielenkiintoista, kun sä oot tehnyt ne yli 4000 biisiä, ja sä teet tällä hetkelläkin koko ajan kaikenlaista. Kirja, Kari Tapiosta kertova kirja tuli kuukausi sitten markkinoille, ja sen lisäksi sä oot tehnyt esimerkiksi nyt viime aikoina Janne Tulkille biisin, ja Timo Rautiaiselle ja Trio Niskalauhakselle, jotka on niinku ihan eri... Sehän oli jo viime tammikuussa. Niin, mutta kuitenkin tänä vuonna, niin kuitenkin ne on ihan eri tyylilajia. Niin. Allekirjoitat ne kaikki, että pystytkö allekirjoittamaan kaikki? Siis se, että mä oon saanut niin paljon kirjoittaa, niin se johtuu Suomen kansan niin kuin, henkisestä tasosta. Onko sulla esimerkiksi... Kiitos siinä, että ettei olla fiksumpi. Mutta onko sulla joku tämmöinen esimerkiksi iskelmäsapluuna, mihin sä laitat, sinne tulee niin kuin rakkaus ja tie ja... Ei. En mä usko, että sitä pystyy tällä tavalla leikuilla leikkimällä tekemään. Kuuntelee melodian kerran läpi, jos on kasetti, ja tuottaa nuottia vähän aikaa ja rupeaa kirjoittamaan. Okei. Kiitoksia, Veksi Salmi. Veksi jatkaa hyvä. Vielä täällä. Kyllä. Lätisemässä pikkupoikien kanssa. Me jatketaan vielä jonkun verran, koska meillä on tämä meidän populaarikulttuurispesiaali käynnissä tänään noista sanotusasioista, mutta Helsingin Makasiineillä oli iso ilmaiskonsertti eilen. Konsertissa oli paikalla muun muassa Bombfunk MC:n Raymond Ebanks, joka puhui bändin toisesta nyt entisestä jäsenestä Gizmosta. Ja tietysti paikalla oli meidän seurapiiritoimittaja Tuomas Embuske. Keskiviikkoilta Helsingin VR Makasiineillä ja täällä on siis festarit keskellä kaupunkiin. Ilmaiskonsertti, jossa esiintyy muun muassa Bombfunk MC's tuolla taustalla parhaillaan. Hyvän Embuske Experiencein rock ja seurapiiritoimitus menee Backstagen verhojen taakse katsomaan, mitä siellä oikein tapahtuu tänä iltana. Moi Reiska. Keikka takana. Joo, ei kuule mitään. Reis, kuule pois. Sä tiedät, mun on... Tää on taas tämmöstä niinku juorulehtitoimitusta, mut mun on ihan pakko kysyä tästä niinku viimeisimmästä erosta, mikä nyt liittyy sun elämään, eli DJ Gizmo lähti pois tänä bändistä, niin voisitko tehdä niinku, sanata niinku avoin tilitys, Raymond tilittää nyt, että mitkä oli eron syyt, kasvoitteko erillenne vai? No, en mä tiedä, kyllä tätä oli jauhettu aika pitkään, että oli sillain valmisteltu, vaikka se teikäläisille tuli yllärinä, mutta ei se meikäläisille, tää oli ihan sovittu juttu, että ihan sulassa sovussa. Niin kuin juorulehdissä yleensä. Niin. Tähän ei saa mitään tämmöstä niinku Timotea Mikkonen, Tuire Mikkonen akselia, että puoliin toisella tästä tilittää jotain niinku negatiivisia puolia. Sulla ei mitään negatiivista sanottavaa paljastuksia Gizmosta. Ei, koska kyllä me Gizmon kanssa tehtiin kuitenkin aika helvetisti duunia, että kyllä täytyy kunnioittaa sitä, mitä Gizmo teki. Ja kuitenkin jouduttiin pelaamaan sit tossa loppuvaiheessa sillä, että vaikka toinen ei enää jaksanut, niin kuitenkin jakso jeesaa meitä, ettei siinä mitään. No mites nyt, tää oli eka keikka uudella kokoonpanolla, niin mites se nyt meni? Kyllä se ihan ok, totta kai semmoista pientä jännitystä, mutta se oikeastaan kuuluu siihen, koska sit sen jälkeen ollaan niinku freshinä, ollaan niinku on the edge, niin kuin tuolla sanotaan näin. Living on the edge, niinku Aerosmith aikanaan. Yes, näin on. Voitko antaa, mulla on hirveet ongelmia tän kanssa, että mä en tiedä, miten tää kenkä pitää laittaa tänne sukkaan, tai tää niinku, miten se oikeesti laitetaan, koska mulla on toi nyt tolleen vähän tossa niinku noin. Mut miten se menee sääntöjen mukaan? Mikä jalka pitää olla sukassa ja mikä kenkä pitää olla sukassa ja miten se menee? Sääntöjen mukaan? Niin, nimenomaan niinku oikeiden sääntöjen mukaan. Näyttääks siltä, että mä pukeutuisin sääntöjen mukaisesti? Joo, oikeis vähän. Minkä sääntöjen? Kenen sääntöjen? Musiikkimaailman sääntöjen. Kuuleussääntöjen. Okei, sanotaan näin, että jos sä kelaat, että mä näyttäisin kuuleet, kiitos paljon. Mut mä en yhtään kelaa sitä, kun mä laitan aamun rytkyt päälle, niin mä en oikeesti kelaa sitä, että näytäks mä kuulit vai en. How does it feel to play in this kind of concert, free concert? It's pretty amazing, but I think it's a little bit start a little bit earlier, so people maybe they're still in school or at work. Could be nice to be later on instead of starting like 4, because it's not the
right time in the weekdays, but still there was people, so we rocked the place. We did what we have to do. You didn't have like good feeling? No, we had a good feeling. You did? Definitely. Okay. Because we love what we do, and that's what goes to the people too. Morjens! Ketä te venaatte täällä? Suomari! Eikö teitä yhtään tää E-type kiinnosta tässä? Ei. No joo, vähän ehkä. Siis minä vaan. Parempi. Parempi kuin E-type. Joo. Kato, mun pitää mennä haastelemaan toi E-type. No yhden mä voin vetää, mutta sit se... På tal om värderingar så hade ni just val. Riksdagsval i Sverige i söndags. Ja, jag röstade på Alf Svensson. Alf Svensson? Ja. På Moderaterna? Nej. Vilket parti var det? Kristdemokraterna. Kristdemokraterna. Rösta på dem? Ja. Kääntyi vähän vaaliraportiksi, kyllä, mutta syvällinen mennään, analyysi. Joo. Nyt mennään katkolle ja katkon jälkeen seremoniamestari. Learn English with the Osbournes. I'll try and be a nice neighborly fucking person. If they wanna fuck with me, they'll fuck it with the wrong person. So I'll start fucking throwing dead animals over the fucking thing. I don't give a fuck. Crazy. Hey, but that's how it goes. Lulu is my love, lover like I was. Lulu is my girlfriend. Takaisin suoraan lähetykseen Hyppönen Embuske Experienceen. Ja meillä on tänään menossa tämä meidän populaarikulttuurispesiaali. Ja seuraava vieras tulee suoraan Tampereelta, mutta ei ole Simo Frangeen. Tässä on nimittäin pätkämiehen viimeisimmästä videosta, niin huomaatte eron. Jos sulla on messissä kymppisäkki, chillaa meidän kanssa. Jos sulla on raivi ja tankki täynnä, chillaa meidän kanssa. Ja jos sulla on mökki ja sauna päällä, chillaa meidän kanssa. Ja jos sulla on huomenna vapaa päivä, chillaa meidän kanssa. Ulos kadulle, aurinko jo ylhäällä. Ja tänään meitä siunattu säällä ylväällä. Pelkästään helleitä ei tuu koskaan saamaan. Joten oo iloinen, ettei säädä loskaa naamaa. Ulkoilma festari ilman huvilupa. Jos kitta tai ghetto blasteri tuli mukaan. Ei sitten mitään Hektori perkele, ainoa mestari, jota blästetään. No, tere. Okei, seremoniamestari, tuu chillaa meidän kanssa. Suoraan Tampereelta. Pakko ottaa puheeksi tämä kuuma aihe nyt, nimittäin Elle-lehti, joka on tällainen niin kuin muodin raamattu, niin on hehkuttanut nyt Helsinkiä ja sanonut, että Helsinki on Euroopan trendikkään kaupunki, eikä esimerkiksi Tampere. Mikä on sun kommentti tähän? EVVK. Näin mä vähän arvelinkin. Mutta eikö Tampere ollut kuitenkin aika kova puristus tähän näin, että se olisi Euroopan trendikkään kaupunki? Mä kuulin, että Pate Mustajärvi pidettiin puoli vuotta poissa julkisuudesta ja tällaisia niin kuin merkittäviä satsauksia oli tehty siellä. Ei voi tietää, siellä on niin paljon ihmisiä, mitä olisi pitänyt pitää ihan maisemissa. Okei. Okay. Sä edustat tätä Tampereen rap-porukkaa. Suomessahan on yritetty saada niin kuin aikaiseksi, että olisi jonkunnäköistä vastakkainasettelua akselilla Turku, Tampere, Helsinki. Mutta ilmeisesti teidän tekijöiden keskuudessa siinä ei ole oikein onnistuttu. No oikeastaan on vain erilaisia tyyppejä, mitkä tekee eri kaupungissa suunnilleen samantyyppistä matskua. Siinä se oikeastaan on. Mutta teillä on jonkun verran myöskin niin kuin lämmitelty jotain yhteisprojekteja, vaikka ne ehkä levyyhtiöstä johtuen ei olisi aina mennytkään ihan sitten levylle asti. No kyllä nyt alkaa olla siinä vaiheessa, että niin kuin levyyhtiötkin ymmärtää, että sen ikään kuin kuuluu kulttuurin luonteeseen. Tämä ei ole ehkä relevanttia enää tänä päivänä kaivaa esiin sitä, mistä niin kuin räppi Suomessa lähti aikoinaan. Mm-hmm. Mutta että silloin se oli tällainen niin kuin hyvin lyhyt ilmiö. Mutta miltä sun mielestä näyttää tuo kenttä tällä hetkellä? Onko sieltä koko ajan tulossa sellaisia uusia tekijöitä, että räpistä ja hiphopista tulisi samanlainen niin kuin normaali yksi musiikin kategoria, niin kuin se esimerkiksi on USA:ssa tai Britanniassa? Tai... Ehdottomasti. Ja Ruotsissa, Ranskassa, Saksassa, ihan melkein mistä tahansa Norjassa. Siellä on aika kova ruohonjuuritason kuhina ollut jo pidemmän aikaa käynnissä.
se on ikään kuin suht sille vakiinnuttanut asemansa ja niin kuin on monta kertaa päässyt sanomaan, niin kyllä nyt, jos vähän on kattelu ympärilleen, niin on kyllä huomannut, että ei tämä ole mikään makareena ollut kuitenkaan toi hip-hop. Onneksi. Teille ei liittynyt tanssia siihen, vaikka kyllä videolla niin kuin yksi tanssi, niin kuin, että hetkutetaan takapuolta kameran edessä, niin siinä on kyllä jo sellaista niin kuin makareena-aspektia olemassa. Mutta tämä on mielenkiintoista, kun yleensä hip-hop, kun se seuraa niin kuin valtavirrassa sitä, niin sehän on, niin kuin, se on bitches ja tota, se on, niin kuin, se on aseita ja huumeita ja seksiä ja naisten alistamista ja kannabista ja viinaa, mutta sehän on täysin tämän genren vastainen hahmo. En mä silleen vastannut ja en mä voi niinku, tota, hip-hopia pelkästään niinku, tyypistää näihin. Se on se, mitä MTVltä näkyy, se on se, mitä myydään eniten. Et nykyään tota, on taas tullut tää, että kaikkien jenkeissä pitää olla gangsta, oli sitten kuin päälle liimattua tahansa. Mutta tota, se on vaan se pieni osa, mikä tänne sitten, tai se myyvin osa, mitä tänne tulee. Ei oteta huomioon ollenkaan sitä, niinku, no, sitä mitä niinku, se oikeasti on. Että on ne äijä, jolla on taito sanoa asioita hyvin. Ja, puhuu paljon muistakin niin kuin oikeasta elämästä. On sitä muutakin elämää kuin se. No, se itse asiassa koskettaa aika vähän ihmisiä loppupeleissä. Mutta tämä mun mielestä on kuitenkin niin kuin mielenkiintoista, että sun biiseistä ei löydä kyllä kirveelläkään sellaista, mistä naisia niin kuin alennettaisiin. Onko se sulle jotenkin sellainen tärkeä asia? No ei, mutta sitä olla miksi kenenkään pitäisi. Et, ei se sen ihmeellisempi silleen. Ja mä sitä vaan mietin, että sähän menit tuossa naimisiin. Ja totta, sä otit niin kuin vaimon sukunimen myöskin, joka siis se on ihan sallittua ja normaalia Suomessa ja näin monet muutkin ihmiset tekee. Mutta tota, oliko sulle kynnys tehdä näin? Ei. Oliko se edes komeempi se vaimon sukunimi? No en mä tiedä, se on ihan tyrni nimi. No, oliko sun vanhemmille kynnys, kun sä ilmoitit niille, että nyt no ei juuri. Ei se nyt mikään ihme pommi ollut sille. Matti vaan kuitenkin. Me ei saada nyt puristettua susta tästä näin, mitä me haluttiin täällä. Kyllä mä pysyn tässä perusväitteessäni, että sä jollain tavalla oot kuitenkin tota, rap-genrestä poikkeava, koska yksi tällainen, mikä piirre mun mielestä on aika mielenkiintoinen, on se, että kaikki sellaiset jutut, joista voisi jäädä kiinni tavallaan, mitä sanoo, niin sitten sen jälkeen sanotaan myöhemmin, että joo, tässähän on kyseessä niinku ironia. Mutta sun tapahan sanoa on myöskin hyvin suora. Että sä sanot, että naisen paikka ei ole niin kuin olla miestä alempana, paitsi ehkä joskus sängyssä, olihan se tällainen. Kaksimielisyys on kuitenkin laitettu sinne, mutta sitten on, että ei viinaa ja kannabista. Se on kuule ihan normaali ja terve asia. Ei ole tässä maailmassa. Mä en suostu keskustelemaan koko jutusta. Mut tosta, että sä et käytä ironiaa esimerkiksi sun teksteissä. Jonkun verran, mutta kyllä mä silleen suurin piirtein pyrin sanomaan niin kuin sen, minkä sanon. Että tota, jotenkin viime aikoina on tullut silleen semmoista, että sitä niin kuin ironia ja parodiakortti on vedetty hihasta aina niin kuin tarpeen tulleen, kun ikään kuin pitäisi vähän selitellä, että mitä on tullut sanottua. Niin, ja siis on sanoa vaikeampaa sanoa joku asia ja seistä sen takana loppuun asti, kuin että sitten no ei, kun tämä olikin vähän tällaista. Veksihän jo ilmoitti aikaisemmin tuossa edellisellä jaksolla, että sä et allekirjoita kaikkia sun tekemiä biisejä. Niin, mutta ei sitä, että mä pelkäisin tai kieltäisin, mitä mä oon sanonut, mutta mähän puhun niitä tasosta. Joo, okei, mä en ihan ymmärtänyt tätä näin. Mutta tota, sultahan on kysytty aikaisemminkin tästä näin, tästä Mutakuono ja Lakupelle -biisistä, jonka Irvin esitti, jossa lauletaan, että ulos Mutakuono ja joka Lakupelle, joita Viidakossa on grillannut helle, tämä maa on suomalaisten ryynästen ja horttanaisten. Joita muuten ryynäsiä on 2449 ja horttanaisia 377 väestörekisterin mukaan. Mutta joka tapauksessa sä oot sanonut sit myöhemmin, että tää oli ironiaa tää biisi. No jos ei, sulla ei ole sitä pidemmällä sitä tekstiä. No mutta mä muistan suurin piirtein, niin se mitä sä haet on tavallaan se, että vaimokin laitetaan pihalle ja sit jos on hiljainen, niin sit on haulikkoja. Siis tää tämmönen suomalainen, että sen laulun tarkoitus silloin oli yrittää kertoa, että ei tämä niin ihanen matkuja, tänne saa tulla kuka tahansa, että jos tämä on se paratiisi maailmassa, niin tulkoon. Mutta oleellista on se, että et toimiko tämä niinku kohderyhmässä? Ei se toiminut, koska se oli mun huonouttani, että mä sanoin sitä toimii. Koska kertosäkeen tai sen hooklineen laulussa, niin ne yleensä jää päähän ja se olisi pitänyt osata rakentaa paremmin. No tuliko Irvinille sitten jotain ikävyyksiä tästä? Tosin tämä oli vuosi 1989, päinvastoin varmaan. Ei tullut mitään ikävyyksiä ja mä luulen, että hän jopa käsitti itsekin sen väärin. Mä en sitä edes tajunnut silloin, kun tämä levytettiin, vaikka mä yritin selittää, mitä tämä on. Koska hän oli
puhuu, eli erilaisissa yksi TV-ohjelmassakin jopa, että näin se on, että täältä tänne ei pitäisi tulla. Eikö toi ole niin kuin sun painajainen? No joo, ei se, mä teen mikään painajainen, mä vähän nytkin selitän, että olin tyhmä, kun tein sen noin, ja että en ole sitä mieltä. Että suomalaiset ei yleensäkään, niin ironian käyttö, niin se on aika vieras laji suomalaisille. Se ei kuulu meidän normaali käytäntöön, tai suomalaiset on tosikkoja. Se on monissa asioissa tullut, monissa lauluissa ilmi. Että on se sitten Kari Kuuvan tango Pelargonia on hyvä esimerkki, joka suomalaiset ottivat ihanana tangona vastaan. Kyllä, ja biisin tarina on aika lailla toisenlainen. Joo, kyllä. Mutta Maria, tämä on se ironia, se on vaan tämmöinen parodia suomalaisesta tangosta. Parempi sinne. Mutta Maria, sä kirjoitat, sä oot kolmessa bändissä mukana ja kirjoitat niille sanoja. Niille, no, meille, ne on kaikki niin, mun omia bändejä. Kyllä. Ja sit sä oot myös tällaisessa bändissä mukana, kun mikä notkea se oli? Notkea rotta. Joo. Aivan. Ja notkeassa rotassa et itse tee sanoja, mutta sehän on nimenomaan, siis se niinku parodioi räppiä ja hip-hop-genreä. Siinä puhutaan kaikki rumuudet kuin suoraan. Joo, ei varmaan hirveästi radiosoittoa saa. Hyvä, että saa televisio mainosta. Muuten tässä on levyt. Hyvä puffi, aplodit sille. Oikeaksi paikas levy esille. Siinä on kyllä ihan niin kuningas riimiin laittaa pojat menemään, että oikein niin kateeksi käy, vaikka on kiite mukana. Siis on semmoinen progen hengessä tehty kokonaisuus tämä koko levy, että siinä on niin kokonaisuus, kaikki biisit liittyy toisiinsa ja jotkut on tehty niin eri näkökulmasta. Siinä on ihan nerokkaita juttuja. Kannattaa kuunnella alusta loppuun. Mutta onko tämän kanssa tullut ikinä sellaista, että ihmiset on ottanut tämän tosissaan? Tämä on tullut ihan justiinsa vasta mun mielestä elokuun vikapäivä. Mutta bändin kanssa? Oot ollut jossain esiintymässä tai? Ei siis, ei ainakaan. Mä oon ollut yhdellä keikalla vasta mukana. Ja se on semmoinen vähän performanssityyppinen, niin ihmiset on ihan täysin notkerrota rautapersä ja meno Anu mukana siellä. Ja komissaari Jyrkäkin siellä vieraille. Että ihmiset uskoo, että se on lähiösatu. Että se ei ole niin kuin, että pojat kirjoittaa jostain oikeista tyypeistä, jotka on olemassa, vaan pojat oikeasti niin kuin ikään kuin on näitä tyyppejä. Mitä mieltä sä oot? Tää on tämmönen niin kuin rap-parodia. Ja mitä se susta tuntuu? Näytän nyt vähän sitä munkin levyä tai. Joo, näytetään myös toinen puffi tähän ja myös seremoniamestarin no niin, tuodetta levyä. Paljon parempi. Mä no niin. Unohdin sen äsken näyttää, että jos saadaan zoomi tähän kohtaan, mä voin pitää tätä näin ylhäällä. Sä voit valmistella sun mielipidettä tuohon. Mut mun on pakko sen verran korjaa, että mä en oo sitä mieltä siis henkilökohtaisesti, että se on rap-parodia, vaan mä oon sitä mieltä, että se on niinku ihan puhdasta taidetta alusta loppuun. Ja siinä on ihan helvetin, anteeksi mä kiroilin, mutta siis ihan loistavat nämä taustat. Siellä on niinku sämplätty progen hengessä ja free jatsia, vaikka se on oikeasti tosi hieno kuulosta. Varmaan sunkin matsku, mutta voidaan jatkaa sitten tuossa kahvion puolella keskustelua. Joo, sä oot kyllä aika jäntevän oloinen aika pitkäkin, että katsotaan minkälainen matsi tästä on tulossa vielä. Mä vielä joudun palaamaan tähän Mutakuono ja lakupeli. Miten sä oot sitten ihmisille, sellaisille ihmisille sanonut, jotka on tuo jossain kaupakasta tulleet? Ei, hyvät kirjat, että se oli tosi osuvasti sanottu. Mä en ole itse kuullut tommosia koskaan. Mä vaan niin tajusin sen itsesi, kun se siinä Irvinen, oliko se Neil Hardwickin TV-ohjelmassa Irvinen, sattui, oli itsekin paikalla, niin sattui sanomaan, että näin se on, jolloin sanoi, että umpivintti, sä oot tyhmä, lähde helvettiin. Heitin hevosen kesken suoran ohjelman. Okei, kiitoksia Veksi, kiitoksia seremoniamestari ja kiitoksia Maria Järvenhelmi. Annetaan isot aplodit. Pystyttiin kiteyttämään tavallaan tämä, niinku, että ironia ei toimi enää tänä päivänä. Ei sitä kukaan pystynyt kiteyttämään, mutta jos me sanotaan näin, niin ehkä joku uskoo sen. Mutta nyt vielä ohjelman lopuksi, ennen kuin lopetetaan, niin mennään meidän uuteen segmenttiin, jota me kutsutaan nimellä Aina yllättävät julkisuuden henkilöt. Ja tässä segmentissä käydään läpi yllättäviä asioita julkishenkilöistä. Ja ensimmäinen käsittelemämme henkilö on Timotea Mikkonen. Ystävämme Timoteja on nimittäin esiintynyt tällä viikolla uudella tittelillä pitkästä aikaa. Uusi titteli on mediasodan opettaja ja Timoteja on siis itse antanut tämän itselleen. Musta hieno titteli. Loistava. Kyllä. Mediasodan opettaja, mikä olisi osuvampaa. Ja tämän uuden tittelin innoittamana me selvitettiin Timotea Mikkosen kotisivuja apuna käyttäen Timotea Mikkosen muut tittelit, joita hän on jossain vaiheessa käyttänyt itsestään. Ja me löydettiin laskutavasta riippuen 30-40 erilaista titteliä. Ja näistä voidaan mainita esimerkiksi historioitsija, näyttelijä, huippurallien kakkoskuljettaja sekä, tämä on mun suosikki, kansallinen superkuuluisuus. Ja täydellinen lista muuten pyörii ruudussa parhaillaan.
Siitä voi jokainen kirjata ylös Timote ja Mikkosen tittelit viimeisen parinkymmenen vuoden ajalta. Aivan. Sitten seuraavan asian Juisa Leskinen on puolestaan onnistunut liittämään itsensä toisenkin mahdottoman adjektiiviparin entisten tilalle. Kyllä, nimittäin aikaisemminhan Juisa tunnettiin ainoana pitkätukkaisena kaljuna. Tämä on tämä vanha juttu, mutta nyt, kuten tästä seuraavasta Ilta-Sanomissa julkaistusta kuvasta näkee, Juise on myös ainoa ylipainoinen laiheliini. Jos me katsotaan tätä kuvaa, niin kasvot on täysin hoikat ja vatsas on kuitenkin tota kokoa joka suuntaan. Ja tämän viimeisen kohdalla meidän on huomautettava, että me ei olla keksitty tätä itse, eikä me olla millään tavalla käsitelty kuvaa, niin kuin yleensä tehdään monesti tässä ohjelmassa huumorin merkeissä. Joo, ja tämä poikkeuksellisesti pitää myös paikkansa. Se on ihan totta. Kaikki tietää, että Rubens Barrichello voitti viikonloppuna Formula 1 Monzan Grand Prixin, ja Canal Digitalin formula-lähetys poimi Rubensin ja varikkohenkilökunnan välisen radioliikenteen lähetykseen heti Rubensin ajettua maaliin. Ja tämä on oikeasti kuulemisen arvoinen juttu, tässä se tulee. Siellä lauletaan Brasilian kansallislaulua. Matti Kyllönen selostaa ja Rubens Barrichello laulaa Brasilian kansallislaulua. Oliko toi oikeesti se laulu? Siis toi oli oikeesti se laulu. Mäkään menen uskoa sitä ensimmäisen kerran, kun näkin. Kuunnellaan uudestaan vielä se, että saadaan niinku hyvä käsitys Rubensin laulutaidoista. Joo, kyllä se kiekuu aika hienosti. Okei, kiitoksia vielä kaikille vieraille, kiitoksia yleisölle. Ensi viikolla nähdään. Moi moi! Hyvää illan jatkoa. Moi moi! Kiitoksia paljon. Kiitoksia ja miten paljon. Kiitoksia. Mitä niitä siltäkin, että nämähän on ihan vanha.